loistavasti katkoo siinä Christopher Seppelin. Tässä mielestäni Seppelin on ollut aivan eliittiä. Kyllä joo. Seppelin. Ihan ensimmäisestä pelistä lähtien hän on aiheuttanut joka joukkueelle sydämentykytyksen. 10 sekuntia Sport ylivoimaa jäljellä. Hattunen, Haverinen ja kiekko maaliin. Siinä on Lassi Kokkala jälleen ohjaamassa ylivoimalla. Tämä onnistui Turussa ja se onnistuu nyt Vaasassa. Haverinen ampuu, Kokkala ohjaa. Ykkösketju painaa pelin heti tuonne Hokin päätyyn. Hokki on jo luonnollisesti täyslukuinen. Kiekko pomppii siihen maaliin. No niin, nyt pääsee Hokki sitten karkuun. Fofanov ja rangaistushan siitä tulee. Rangaistuslaukaus. Ja tuomio on annettu. Rangaistuslaukaus Fofanov vastaan. Joonas Kuusela. Kuinka paljon tässä on Fofanovilla nyt etua, että on Kuuselaa vastaan tullut muutaman kerran vedelty. Ja ei näköjään hirveästi etua suoraan räpylään. Sport-puolustus selvittää ainakin vielä toistaiseksi. No sitten Pasi Kouvalainen ampuu ja juuri kun luultiin, että paineesta selvittiin, niin uusi hyökkäys ja hyvin siinä Timo Hiltunen jättää ja Pasi Kouvalainen laukoo. Ja jälleen Hokki nopeasti, kaksi miestä ylhäällä. Ja komea maali. Todella komea maali. Timo Hiltunen iskee. Oliko jopa uran ensimmäinen mestismaali. Aiemmilta kausilta yksi ottelumiehellä takana mestistä. Kokkalan Viti on oikeastaan ainut, joka tuonne on nyt saanut tuota isompaa painetta Hokin päätyyn. Piispanen. Loistavaa jättö Kujan päälle. Kujanpää tällä 2-2. Siinä ei Hokki kerinyt kauaa nauttia. Maalin jälkeinen vaihto. Kristovi Lavaan taisi osua vielä. Että Kokkala ovelasti kääntää ja kiekko! Se on maalissa. Oliko Jere Laaksonen, joka sen sinne lykkäsi. Nyt tämä Kokkalan ketjun pyöritys tuottaa viimein myös tasakentällisi tulosta. Kyllä se on Jere Laaksonen, joka sen sutii sieltä. Jälleen hirveän mylläkän tämä kenttä saa aikaan. Taululle 3-2. Laaksonen nyt on Kokkalalla paikka ja Kokkala tekee. Ei voi paljon paremmin alkaa kolmas erä vaasalaiskannalta, kun Hokki tuhrii siinä omaan hyökkäyksen lähtönsä Jere Laaksoselle ja Hattunen siellä sitoo muutaman kaverin ja kiekko jää takaa tulevalle Lassi Kokkalalle, joka täräyttää ottelussa jo toisen maalin. Ei olla ajauduttu sellaisiin tilanteisiin, missä olisi jäähyä pitänyt ottaa. Paitsi tietysti se rangaistuslaukaus tuli, että siinä. Niin on se mutta. Sitten. Kuin salama kirkkaalta taivaalta. Teddy da Costa näyttää, mikä hän on miehiä. Hurja laukaus ja siitä sinisen päältä. Nyt siinä on Haverisen pakko onnistua ja onnistuukin. Ja siihen ehtii vielä Jere Laaksonen kiekkoon. Saako toimitettua sitä tyhjiin? Ei onnistu ja Haverinen, joka ei onnistu siinä. Jarkko Heikkinen yli 400 mestis. Ottelut kokemuksella torjuu ensimmäisen, mutta tätä Piispasen sijoitusta ei enää torju kukaan. Piispanen heittää kiekon tyhjiin. 5-3 taulu ja 3 pistettä Sportille.